Ja sitä kutosta koko aika päivitettiin, tehtiin paremmaksi. Ja tähän kolmoseen nyt sitten tämän vuoden 2025 tärkein päivitys on se, että moottori muuttui 2,5 litraiseksi. Ajatelkaa, muut valmistajat, tai sanotaan, että hyvin monet valmistajat, niin mahdollisimman alas iskutilavuus, pieni iskutilavuus ja turbolla sitten alavääntöä ja sitä kautta niin polttoainetaloudellisuutta, kun ei tarvitse ajaa sitten kaasupohjassa lainausmerkeissä kierroksilla niin kuin ennen. Japanilaisilla oli tunnettuja siitä, että kierroskoneet. Nyt ollaankin 2,5 litrassa C-segmentin hatchbackissa, tyylikkäässä sellaisessa ja automaattivaihteiston kanssa, jolloin päästään niin kuin, koko aika ollaan siellä kierrosalueella hyvin matalalla sellaisella ja kumminkin siellä vääntövoiman parhaassa sektorissa.